Mitä nää tiedät podcastiin. Ohjaaja Sanna-Mari Annala ja kasvattaja-ohjaaja Henna Heikkinen. Kiitos. Mitenkäs teillä on tää päivä mennyt? No vesisatteesta huolimatta niin ihan mukavasti on lähtenyt päivä käyntiin. Entä Sanna-Mari? Ollut vähän tämmönen viikko, että on käynyt työmatkalla kahdella sellaisella ja tänään on pitkästä aikaa päässyt sitten takaisin tuonne omalle työpaikalle, niin olohan on niin kuin olisi kotia tullut, että äärimmäisen hyvillä fiiliksillä. Jes, ja nyt ollaan tässä ja nyt keskustellaan itse asiassa vähän teidän työstä, eli puhutaan ohjaajan työstä ja vähän sitä, että miten meidän opiskelijoilla menee ja miltä se meidän opiskelijoiden elämä ja arki niin kuin teidän työn näkökulmasta näyttäytyy. Ja aloitetaanko ihan sillä, että haluaisitteko kertoa molemmat, aloitan vaikka Henna, että mitä sä siis teet työksesi ja missä sä työskentelet? Joo, eli mä työskentelen tuolla Muhoksen yksikössä ja mä voisin sanoa, että mun työ on hyvin semmoinen, tai työn kuva on hyvin laaja, että pitää hyvin moninaisia asioita sisällä. Ihan näitä arkisia opiskelijan tukemiseen liittyviä asioita, vaikka opinnoissa tsemppaamista, motivointia, kannustamista. Sitten voi olla tuen tarpeen selvittelyä, jos tulee joku haaste eteen. Ihan on mukana näissä opiskelijapalavereissa, verkostopalavereissa. Pidän yhteyttä huoltajiin ja yhteistyötahoihin ja tämmöistä monenlaista, niin kuin, monenlaista tukea ihan näihin pedagogisiin asioihin liittyen, mutta sitten myös semmoista yhteisöllistä toimintaa, yhteisöllistä opiskeluhuoltoa kaikkien näiden tapahtumien kautta, että esimerkiksi asuntolan puolella ohjaa iltatoimintaa ja sitten ihan järjestetään kaikkia tämmöisiä ryhmäytymisiä ja semmoista niin kuin koulun kiinnittymistä tukevia tapahtumia, että aika laaja ihan tehtävä. Ihan hirveästi kaikkea. Kyllä. Ja sä työskentelet siis tuolla osaan Muhoksen yksikössä. Kyllä. Ja siellä on, nyt niille, jotka ei tiedä, niin siellähän on asuntola. Kyllä. Sitä ei meidän kaikissa yksiköissä ole, mutta Muhoksella semmoinen tosiaan on. Eli se liittyy aika olennaisesti varmaan myös tähän sun. Joo, mä oon niin kuin toisena ohjaajana siinä asuntolan puolella. Että ohjaan tosiaan ilta-ajan toimintaa ja sitten on myös asuntola-opiskelijoiden käytettävissä päivällä, kun meidän asuntola-ohjaaja ei ole paikalla. Että yes. Tämä ei tosiaankaan kahta samanlaista päivää ole, voi tälleen kliseisesti sanoa, mutta se on kyllä niin kuin omassa työssä se ihan paras juttu, että monenlaisten asioiden kanssa pääsee olemaan tekemisissä. No Sanna-Mari, sä työskentelet tuossa kaukovainen tekniikan yksikössä, niin miten sun työ on? Onko se samanlaista kuin Hennan työ vai eroaako se ollenkaan? No mitä tässä kuuntelin, niin hyvin paljon samaa ja myös voin kompata sitä, kun on monesti kysyttykin, että minkälainen se tyypillinen päivä voi olla, niin se on joka päivä on niin erilainen, että tosi laaja tehtävän kuva ja monenlaista. Se aina on niin tilannekohtaista, että minkälaista tukea ja jeesiä opiskelija tarvitsee sun muuta, mutta kuuluu myös kaikki nämä verkostohommat. Hoidellaan asioita opettajien opojen kesken, mille ruvettaisiin seuraavaksi tehdä erilaisia suunnitelmia ja järjestelyitä, mahdollisesti justiin ohjausta eteenpäin sitten, että olisiko pienryhmä oikea paikka tai kuraattori tai tarvitsisi opolle päästä mitä ikinä. Eli siis mä pyöritän tuollaista matalan kynnyksen tukipalvelua nimeltä Variikko tuossa tekniikan yksikön sydämessä ja mulla on siinä kaksi mahtavaa työkaveria myöskin sitten, että ei tarvitse yksikseen sitä pitää ja meillä on ovi aina auki ja pointtina on se, että voi tulla käymään aina kun ovi on auki ja kysyy mitä tahansa opiskelusta, iso talo, ihan käytännön juttuja, pitäisi saada tunnukset toimimaan, kuka opettaa mitäkin ainetta ja nyt ei oikein motiveinaan riittää. Mutta sitten se myös, että siellä saa käydä sitten muutenkin hengaileen moikkaa, opetellaan työelämäsääntöjä ihan yhteisellä kahvin keittimellä muun muassa ja nuoret tykkää sinne sitten käydä ja jututellaan niitä aina tarpeen mukaan ja tilanteen mukaan ja sitten ja mulle pääasia sitten, että tutustuu oikeasti niihin meidän nuoriin, että mitä niille oikeasti kuuluu ja minkälaisia tyyppejä meillä opiskelee, että se on niin kuin se ehdoton rikkaus siinä. Niin tuo, mitä molemmat sanoitte, niin itsellä tulee sellainen kuva, että te olette aika siinä opiskelijoiden niin kuin siinä ruohonjuuritason niin kuin rajapinnassa, että teillä on niin kuin tosi hyvä tatsi siihen, että minkälaisia opiskelijoita meillä on ja miten niillä menee. Että te olette varmaan niin kuin, koetteko te itse, että te olette semmoisia niin kuin helpoimmin lähestyttäviä? No joo, kyllä itse ainakin ajattelen, että mä oon semmoinen niin kuin matalan kynnyksen aikuinen siellä. Että niin kuin ihan, mä oon aina sanonutkin meidän opiskelijoille, että asialla kuin asialla, niin
jos ette vaikka tiedä ketään opettajaa tai henkilöä lähestyä, niin tulkaa mulle juttelemaan, niin sitten yhdessä selvitetään asioita eteenpäin. Onko Sanna-Marilla sama kokemus? Juurikin tämä, että ihan jo senkin takia, sehän tietenkin riippuu, niin meitä on niin monenlaisia, että toiset tulee toisen kanssa paremmin toimia toisen kanssa, mutta sitten se, että ihan jo senkin takia, että on tosi iso talo ja paljon toimijoita ja tahoja, niin mäkin sanon aina, että jos me ei tiedetä, niin me tiedetään, kuka tietää. Mm. Aivan. Se on se kynnys lähteä etsimään jostain osaan nettisivulta jotain tietyn tyypin puhelinnumeroa tai jotain semmoista. Se voi olla aika iso. Se on. Ja sitten se, että aika hirveän paljon tulee sitten vähän niin kuin tilanteessakin, että vastattua vähän niin kuin semmoisiin kysymyksiin, mitä se opiskelija ei ole edes hoksannut kysyä. Joo. Ohjattua se semmoiseen paikkaan, mihin se ei ole tajunnut ehkä itse heti ensimmäisenä edes tulla pyytämään sitä jeesiä. Mutta tämäkin perustuu sitten siihen luottamukseen ja siihen tuntemiseen, että sen perusteellahan me näitä sitten ehdotuksia ja päätöksiä tehdään, että minkälainen tyyppi on kyseessä ja mikä sen tilanne on. Niin tuo luottamus, minkä sanoit, se on varmasti aivan niin kuin kriittisessä roolissa tässä teidän työssä. Ja tehän pääsette varmasti niin kuin läsnä semmoisiin tilanteisiin ja hetkiin ja asioiden pariin meidän opiskelijoiden kanssa, joihin niin kuin kaikki niin kuin ei täällä pääse. Niin kysynkin teiltä, teillä on varmaan aika hyvä tatsi siihen, että miten meidän nuorilla tällä hetkellä menee? Mikä on teidän ammatillinen tuntuma ohjaajina tähän asiaan? No, mä sanoisin, että varmasti niin kuin pääasiassa monella menee ihan hyvin, mutta totta kai on sitten moninaisia haasteita, mitkä sitten saattaa kertaantua niillä, kellä sitten on jotakin, mikä haastaa joko omassa elämässä tai opinnoissa sitten. Että ainakin mitä itse tässä on työn kautta havainnoinut, niin tuntuu, että esimerkiksi niin kuin sosiaalisen median luomat paineet, ne varmasti näkyy meidän nuorten elämässä ja kaikki tämmöinen on nykyään niin näkyvää nuorten elämää. Sieltä tulee sitten semmoisia niin kuin tietynlaisia odotuksia ja paineita. Ja varmaan tietysti myös niin kuin koronakin, kun oltiin pitkään eristyksissä, niin se osaltaan niin kuin on joidenkin kohdalla, jolla voi olla vaikka haasteellista se kotoa poistuminen tai sinne kouluun meneminen, niin nostanut sitä kynnystä sitten lähteä kouluun. Aivan varmasti. Tässä on ollut aika haastavat vuodet, niin kuin sanoit, että korona, sehän mullisti ihan täysin sen, miten meidän nuoret käy koulua tai ei käynyt koulua. Että näkyykö sun mielestä nämä koronan jälkimainingit edelleen? Kyllä mä ainakin sanoisin, että näkyy. Mitä mieltä? Näkyy joka päivä. Joo. Varmaan silleen tietyllä tavalla, että semmoista yleistä huolta kaiken maailman asioista on ilmoilla ihan tosi paljon maailman tilanteesta johtuen jotenkin. Ja sitten se on ollut vähän semmoista katastrofiuutista toisen perään, että viime talvena sitten mietittiin, että riittääkö sähköt ja nyt mietitään, riittääkö rahat ja silleen, että on semmoista yleistä huolta kaikesta. Ja sitten tietenkin, koska sosiaalinen media, niin sitä informaatiotulvaahan on sitten ihan loputon määrä. Onko teidän mielestänne nuorten ahdistuneisuus lisääntynyt, kun puhutaan, että mennään vähän niin kuin kriisistä toiseen, maailmantilanne ei tällä hetkellä ole mikään niin kuin ehkä aurinkoisin, niin heijastuuko se tuonne nuorten ajatteluun ja kokemusmaailmaan? Kyllä se mun mielestä heijastuu, ja just niin kuin tämmöiset isot yhteiskunnalliset asiat, mistä vaikka mediassa uutisoi, niin kyllä meidän nuoret niitä pohtii, ja ihan niin kuin viime talvena just niin kuin Sanna-Marikin sanoi, että riittääkö sähkö ja tuleeko tänne sotaa ja kaikki tämmöiset asiat, niin kyllä ne ihan selkeästi. No aika isoja asioita miettiä. Kyllä. Kyllä. Miten keskustelemalla, kun te sitten näitä yhdessä pohditte, tuleeko teille tämmöistenkin asioiden? Niin kuin? No ennemmin, että niistä nyt varsinaisesti tultaisiin suoraan, että hei, mua nyt tämä asia aiheesta, se tulee niissä ihan normaaleissa keskusteluissa sitten ilmi ihan semmoisella arkisella tasolla. Että se on oikeastaan surullista, että miten arkisia asioita nämä on meidän nuorille. Niiden elämästä on nyt aika monta vuotta mennyt tämmöisessä myllerryksessä ja tämmöisessä tietynlaisessa ilmapiirissä. Mutta siis pääsääntöisesti kuitenkin uskomattoman reippaasti mun mielestä nuoret suhtautuu sitten loppupeleissä näin, että vaikka se ahdistus on käsin kosketeltavissa, mutta sitten se, että uskomattoman rohkeeta ja tuntuu, että miten sitä olisi itse tuossa iässä osannut ajatella noin kypsästi ja sillai viisaasti noista asioista, että ei nyt aivan sillai, että epätoivo on koko ajan läsnä, mutta semmoinen yleinen huoli. Mutta arvostaa ja nostaa hattoa myös siitä meidän nuorille, että miten te tosiaan niin kuin jaksatte. Ja kyllä. Ja tuntuu ainakin, kun itse katsoo näitä meidän nuoria, joita meidänkin täällä opiskelee, niin ne on paljon fiksumpia ja valoituneempia, mitä me oltiin silloin. Kyllä. Me oltiin samanikäisiä, että sellaista positiivista kehitystä on tapahtunut aivan valtavasti. Nuoret on hirveän tiedostavia, he pohtii niin kuin isoja asioita. Että omassa iässäni muistattaa se elämänpiiri ja se asiat, mitä miettii, oli paljon niin kuin lähempänä. Että sillä tavalla nuoret on kyllä niin kuin upeita. Joo, tuota mä sanon kanssa
muille ihmisille, jotka ei alalla ole, jotka ei nuorten kanssa ole tekemisissä, niin tuota samaa just on monesti, että se on niinku ihan uskomatonta, että miten paljon paremmin asioita osataan käsitellä ja sanottaa, tunteita, tapahtumia, kaikenlaista. Hurjan suuri arvostus kyllä. Hyvä nuoret. Niinpä, olisiko meistä siihen ollut? Ei varmasti olisi. Mm. No, miten te näette oman roolinne tässä meidän ammatillisen koulutuksen yhteisössä, että oletteko te niiden nuorten niin kuin, ystäviä, oletteko te turvallisia aikuisia, kanssakulkija vai jotain muuta? Miten te näette sen? No, mä ajattelin, että me ollaan varmaan monessa asiassa vähän just semmoisia kanssakulkijoita, että käydään niitä, tai tavallaan kun nuori vaikka kertoo meille jotakin, niin yhdessä just pohitaan niitä asioita, miten edetään ja eletään sitä arkea niin kuin siinä rinnalla, että semmoisia niin kuin ammattilaisia, mutta kanssakulkijoita, jotka niin kuin tukee ja ohjaa sinne suuntaan, mihin se nuori näyttää niin kuin tarvitsevasta jeesiä. Mä näen ohjaajan työn sillä lailla, että sehän riippuu ihan täysin, että kuka siinä sun vastapuolena on. Että se on niin eri asioita, mitä eri ihmiset toisiltaan tarvii. Mutta että se on niin kuin kaikkea näistä. Ja sitten tilannekohtaisesti ja tapauskohtaisesti joku puoli niistä korostuu sitten. Aivan, kyllä. Onko teidän työn suola sitten se, kun opiskelija nyt kähtää hyvällä tavalla eteenpäin tai joku asia ratkeaa? Onko se niin kuin työn suola? Siis nehän on niitä parhaita hetkiä. Mm. Ainakin mitä itse niin kuin muistelee, että kun on vaikka niitä haastavia tilanteita jollekin opiskelijalla ollut ja sitten hän tuleekin vaikka vuosien päästä kertomaan, että hei, nämä asiat lopulta nyt kähtikin oikeaan suuntaan ja nyt menee ihan hyvin. Tai ihan joku pieni arkinen onnistuminen vaikka, että joku opiskelija on oikeaan aikaan tunnilla tai niin kuin ihan joku hyvin pieni arkinen juttukin, niin ne on just niitä työn parhaita hetkiä. No joo, samaa mieltä, että ne useasti näkyy tuolla ihan arkisina pikkuasioina, että jakson lähteä kouluun. Menin suht ajoissa tunnille, sain käytyä syömässä tai jotain semmoista. Totta kai just tuo, että jos se on aina yhtä sydäntä lämmittävä hetki, kun opiskelijat palaa vaikka kesälomien tai työharjoittelujen jälkeen tai sitten käy vaikka valmistumisen jälkeenkin morottelemassa ja kertoo, miten nykyään menee, niin se on se suurin palakinta. Varmasti ihan mahtava tunne. Loppuun mä haluaisin kysyä teiltä, että nytkin yhteishaku lähestyy ja meillä on tulossa ensi syksynä taas sitten uusia nuoria opiskelemaan, niin mitä te haluaisitte sanoa tämmöiselle nuorelle, jota mietityttää nämä elämän ja mielen muutokset, kun siirrytään tänne toiselle asteelle ja amikseen? No, ainakin itse mitä ajattelen, niin se, että ne on ihan normaalia tavallaan, että kun se on suuri muutos kuin vaikka peruskoulusta tai mistä sitten ikinä tuleekaan ammatilliseen koulutukseen, niin se siirtymä, että sehän on iso elämänmuutos. Se voi olla ihan niin kuin kaikkien elämässä tulee semmoisia hetkiä, jolloin vähän niin kuin on niin sanotusti paletti sekaisin. Että se on ihan normaalia, että mieli voi myllertää siinä vaiheessa, mutta että tavallaan niin kuin jotenkin haluaa aina rohkaista nuoria niin kuin uskomaan niihin omiin unelmiin ja niihin haaveisiin että, ja niitä kohti menemään niin, ja olemaan semmoinen avoin ja rohkea. Joustu, että sanoisin, että rohkeasti tekemään just sitä, mitä haluat. Ja se on niin kuin se kaikista isoin asia tässä elämässä paremmin, se motivaatio, että teet senlaisen elämän, minkälaisen sä itse haluat tehdä. Ja jos se tosiaan tuntuu hankalalta, vaikealta ja muuta, niin meillä on amiksessakin nykypäivänä aivan valtava määrä erilaisia ihmisiä meidän ohjaajien lisäksi. Hulluna on ammattitaitoisia sydämellisiä opettajia, muuta henkilöstöä, opiskeluterveydenhuoltoa ja kaikkea mahdollista, että jos sitten se tilanne tuleekin, että nyt oikeasti tökkää, niin kunhan sitä vaan sanoo jollekin, sillä ei ole väliä kelle, koska me ollaan hirveän hyviä kaikki delegoimaan, noin. Mutta siis oikeaan osoitteeseen viemään porukkaa, siinä me ollaan kaikki ammattilaisia täällä. Että apua on saatavilla. Joo, että ne asiat kyllä järjestyy, kun niistä puhuu, mutta että rohkeasti amikseen ja rohkeasti seurailee niitä omia unelmia ja sitten se, että ei ole myöskään ikinä liian myöhäistä sitten vaihtaa sitä suuntaan, jos tuntuu, että tämä ei ollut se oma juttu, niin siitäkin voi rohkeasti sanoa ja sitten lähdetään miettimään jotakin muuta. Kyllä. Elikkä amiksessa on hyvä meininki ja yhteishenki. Kyllä, kannattaa tulla tänne osaan. Ja kiitos teille aivan valtavasti, että olitte mukana ja erityiskiitokset ja tämmöiset shoutoutit nyt meidän kaikille upeille opiskelijoille. Kyllä. Koska heidän kanssa te tätä työtä teette. Kiitos hirveästi, että olitte mukana. Kiitos. Kiitoksia.